Hyvää päivää, 9. kesäkuuta, lauantai. Juu, mitäs hieno ilma. Mitäs täällä on? Täällä on taas halpaa. Joo, en mä ostanutkaan noita. Ne olikin, ei noi olekaan vissiin niitä hyviä. Sipilä. Kato, siellä on drone. Jumman kautta. Helikopteri. Tuo on semmonen olisi aika. No. Maissin tähkö, hyviä noi maissit. Joo, mä tos. Kauppakassi jäi nyt, en mä jaksanut tehdä. Joo. Eikö toi ole kuollut? En jaksanutkaan sitten tehdä sitä kauppakassia, mutta katsotaan, täällä on kuitenkin kaupassa käyty, että mitäs täällä on. Siellä on uusia perunoita. Uudet perunat on kyllä niin muuten. Joo, tai ei ole tullut. Siinä on vähän nyt, mua itteekin vähän närästää, kun on pelkästään näitä vlogivideoita, vähän tylsiä jo. Mutta kyllä sitä taidevideoitakin tulee, mutta nyt on vähän ollut semmoinen, ei oikein ole ideoita eikä mitään. Mutta se ei jatku loputtomiin. Sitten aina kun on jonkun aikaa ollut, että ei ole tullut, niin sitten alkaa niin kuin se burgerius pääsee irti ja sitten taas tulee. Se on vähän, näin ei ole ikinä. Tällä kanavalla on ennenkin ollut tällaisia suvantovaiheita, niin sitten se ei ole ikinä lopullinen, niin kuin se on vaan väliaikainen. On se airami vaan Juman kautta laatua. Tämä on tota 24 tuntia ollut toi kahvi tuolla termarissa. Siis on se totta kai haale semmoista. Mutta mä pystyn juoda tota. Siis niinku kahvinarkkarille se menee, mutta eihän normaali ihminen tai semmonen, ketä juo vaan niinku jonkun verran kahvi, niin eihän se joisi tätä varmaan, mutta siis tää on semmoista niinku kädenlämpöstä. Mitähän mä sanoisin? 24 tuntia. On se aika hyvin kyllä. Katoin tuossa tommosen Profeetan video tossa, niin ei kuulemma ruuanlaitto kiinnosta. No joo, en niin. No eihän se tietenkään kivaa, varsinkaan se sotku on, mutta jos se on hyvää se ruoka, mitä sä teet, niin mä syön mieluummin hyvää ruokaa kuin pahaa ruokaa, niin sen takia mä teen ruokaa. Mä teen aika useinkin. Tai mä oon nyt innostunut tekemään, kun se on hyvä. Silloin kun ei osannut tehdä, kun oli pahaa ruokaa, kun ei osannut tehdä, siitäkin on monesti puhuttu, niin en mä silloin se olikin. Silloin mä en jaksanut kovin usein tehdä. Mut sitten sitä innostuu, kun se on jos se on hyvää. Sitten tekee aina, toki niin kuin, sit tekee, se on tietysti yksitoikkoista aina melkein samaa safkaa, mutta se on niin hyvää, että siihen, mä en kyllästy ikinä siihen. Se on niin, kun se on just sitä, mitä itse haluaa, niin kuin, vaikka just tällaisissa palvelukodeissa, niin
jos käy syömässä siellä, niin, kuin, niin se ei ole ikinä semmoista, mitä, just semmoista, mitä itse haluaisi. Aina siinä on joku väärä. Vaikkapa esimerkiksi risotto on hyvää, mä tykkään. Mutta se on aina sitten se riisi on vääränlaista, sellaista puuromaista riisiä, ja se ei ole hyvä. Kun mä teen sitten itse sen siitä, se on semmoista, no sitä unklebeen, semmoista niinku. Elikkä. Niin. Ruoanlaitto, ei. Tosta tulee vähän semmoinen fiilis, että sitä ruokaa tehdään niinku vaan sen. Että tehdään ruokaa sitten, niin kuin, se on, en mä ymmärrä tota. Ei varmaan moni muukaan ymmärrä tota. Ton paas profeetan aivotoimintaa. Ja sitten kun tekee aina samaa safkaa, niin sitten se on tosi helppo, koko ajan helpottuu. Niin kuin se oli, aluksi se oli vaikeaa, kun ei tiennyt tarkalleen mitä tekee. Nyt kun se on aina se sama safka, niin sä tiedät jo kaupasta heti mitä sä ostat ja kaikki on tosi helppoa kun tietää. Kaikki, joka ikinen työvaihe on suunniteltu loppuun asti. Niin sitten se on niin helppoa. Mutta just, että se alku on vaikeeta, kun ei, se vähän on etsii sitä suuntaansa, mitä, niin kuin millaista safkaa. Ja turha alkaa puhua safku, jokainen tykkää tietysti eri safkoista, mutta mä tykkään just siitä, mä teen tosi usein, eli se kanapaketti, niitä suikaleita, sitten riisiä ja sitten se riisin seassa on hernemaissi. Ja sitten niin, eli semmoista safkaa ihan älyttömän usein. Ja aina sama määrä, niin kaikki, mitään ei tarvi aina ihmetellä, paljon mä nyt teen jopa, mitä aina. Niin kuin vaan helppoa.